Tänään me otetaan halvin lento, mitä lähtee Malakasta. Katsotaan, minkä me päädytään. Let's go! Tää lento maksoi 24 euroa, niin me istutaan vielä emännän kanssa eri puolella tätä konetta. Katsotaan, millainen sirkus tästä matkustuksesta jo tulee. Lento oli luonnollisesti 40 minuuttia myös, mutta eiköhän nää ota sen ajan kiinni. Sen lisäksi me otettiin halvin lento, yritetään tällä reissulla muutenkin selvitä tiukalla budjetilla. Otettiin esimerkiksi ilmainen juna lentokentälle, sen jälkeen me syötiin lentokentän longes, johon me päästiin ilmaiseksi kryptokortilla. Mikä täydellisesti siellä longes tuli vielä samaan aikaan Suomen peli, joten aika kului aika lepposasti, vaikka lento olikin 40 minuuttia myöhässä. Oli paljon vähän meinattomampi lento, mitä mä oletin, ja se kesti joku vähän päälle tunnin vaan, että kyllä siellä vissiin vähän keulittiin lentäistä. Vähän kuumotti, kun se oli myöhässä. Toinen kuumotus oli, että ehditäänkö me julkisella liikenteellä, ettei tarvitse ottaa taksia. Kaikki tietää, että lentokenttätaksit on hiton kalliita. Mä luulin jostain, että me mennään junalla, mutta tää onkin bussi, mutta ei mitään hätää. Koitetaan ostaa lippu jostain tämmöistä automaattista. En tiedä, pystyykö sitä ostaa tuolta sisältä, mutta se on ainakin törkyinen jono. Katsotaan, mitä tapahtuu. Tää matka tehdään todellakin budjetilla, että ollaan kertonut kaikki rahat, mitä tällä reissulla käytetään. Nää bussiliput maksaa 5 euroa kipale ja näillä päästään hotellille. Mennään katsomaan, mitä se hotelli näyttää. Kello on vähän 11, eli paikat alkaa olemaan kiinni, mutta jotain ruokaa tarvitsee saada. Katsoin vähän Google Maps paikkoja, niin täällä on tämmönen joku amerikkalainen paikka. Ja mä katsoin, että vähän siistiä, että jukeboksista voi tulla ruokaa, mutta se onkin kyltti tossa, että toiseen suuntaan. Voi shit, mä olisin kyllä jukeboksista ruokaa. Hienosti alkaa tää reissu olla puoleen vuoteen nähty sadetta, mutta täällä sataa, herra jumala, nyt kovaa, mutta vähän sen. Mennään katsoa tota noin, millaista herkkuruokaa me saadaan tuolta eksoottisesta ravintolasta. Täällä on ulkona jumalista tää tilauspiste. Mukava kävellä vielä 4 minuutin matka tässä sateessa hotellille ja kohta ehkä respassa. Ja testissä 40 hotelli. Wow. Aika tyylikäs paikka. Nyt katsotaan tähän helmi täältä. Oi, mikä sänky, mikä taulut. Oikeasti aika iso taulutelvisio silleen, että yleensä jotain maan pienempiin terassiin. Täältä näkee tonne alta. Aika hieno. 40 euroa yö. Se mikä mua järkytti löytyy täältä huoneen ulkopuolelta. Mennään katsoa, mitä täällä oven takana on, mistä me tultiin. Siitkää sitä. Jos tulisi tulipalo, niin me ei päästä sikeä täältä pois. Tää oikeesti jostain on kauhuelokuvasta, kun tää tuntuu, että tää ei lopu ikinä. Tuli vähän semmonen toivot olo, että löytäis mikinä meidän huonetta, mutta löytyy. Täällä on ilmastointi löytyy. Komiaa. 0% kyllä valittamista. Aika muinen kyllä toi labyrintti. Sitten käytiin hakees 2 henkilölle ruuat. Tästä löytyy tämmönen pikku pirtelö. 3 euroa. Otettiin menu for you -systeemi isommilla ranskalaisilla isommilla juomilla. Ja sitten otettiin kylkeen vielä toinen hampsari, niin se on sitten 11.51. Eli ensimmäiseen matkapäivään meillä on kulunut noin 60 euroa rahaa, eli aika hyvät näyttää vielä. Morning sunshine! No niin, uuteen aamuun on herätty virkeinä täältä ja voi sanoa, että ensinnäkin tämä hotelli maksoi jotenkin vain 36 euroa. Ja toiseksi, tuossa raikkaassa aamusuihkussa kun olin, niin sieltä 10 sekan välein tuli 2 sekuntia aina tuli kuumaa vettä, siitä pieni miinuspiste. Sitten yhtäkkiä äsken tänne meidän huoneeseen tuli joku sisään, tai silleen, että se avasi oven yhtäkkiä. En tiedä, oliko siivoja vai mitä, mutta sitten se vähän raotti sitä ja sitten lähti pois. Ei sanonut mitään eikä koputtanut tai mitään, vähän outo juttu, mutta näitä sattuu. Päästiin bussiin, jos jotain mä oon oppinut tämän 30 aikana, mitä mä oon ollut täällä, niin täällä on tosi paljon saksalaisia. Siinä hotellillakin respassakin puhuttiin saksaa, että mikähän juttu. Bussi maksoi 4 euroa ja kohde, jonka ollaan menty, on nyt emänälle yllätys. Tämä koko homman piti olla emänälle yllätys, mihinkä ollaan ylipäätänsä menossa. Kun mä jouduin antaa boarding passin emänälle, niin hän meni sitten jostain syystä vilkaisemaan matkakohteen, mutta kuitenkaan ei tiedä, mikä kohta häntä odottaa. Enempää kiusaamatta palistaa vielä, missä me oikein ollaan. Me ollaan Majorkalla, ja vaikka tää lentokohde yllätys meni emännälle pilalle, niin onneksi mulla on varalla vielä useampi yllätys hänelle tällä reissulla. Tällä reissulla on myös 3 tavoitetta. Mä haluan käydä uimassa semmosessa TikTok-Majorka-kivipoukamassa, joka ainakin TikTok-videoissa näyttää ihan sikahienolta. Toiseksi, mä haluan juoda Twisterin koktaili, ja no, ei tarvi varmaan selittää minkä takia. Kolmanneksi mä haluan käydä vielä semmosella majakalla, jossa on kuulemma maailman hienoimmat maisemat. Jatketaan kuitenkin nyt matkaa seuraavalle yllätykselle. Seuraavaan kohteeseen ollaan matkalla ja täältä löytyy kävelijän painajainen, nimittäin liikenneympyrössä ei ole suojatietä eikä ollenkaan kävelyteitä, että... Voi saakeli. Joudutti ottaa taksi, kun seuraava bussi olisi tullut vasta 40 minuutin päästä, niin voi saakeli, mutta nyt päästiin sitten määränpäähän. Mennään katsoa, mitä täältä löytyy. Muutama ihminen meidän lisäksi tullut tänne. No niin, nyt on vuokra-auto. Avain saatu, mennään katsoa, mitä me sieltä löydetään, mutta me kävelettiin taas nenästä. Ja vaikka mä tiesin tämän kusetuksen, niin en mä nyt saa, että mä menin siihen, mutta eipä ollut oikein vaihtoehtoa, koska mä otin vakuutuksen, kun mä vuokrasin tätä autoa. Suoraan sieltä netistä tietysti, koska hän sitä sai kätevästi mukaan. Ja vielä semmoisissa oma vastuu on 0 euroa, eli ei mitään tarvitse maksaa, kun auto menee aivan kuutioksi tuolla tiellä. No,
Sitten mä tiesin, että nämä vuokra-autofirmat, nämä tekee semmosia kaikennäköisiä kusituksia, että jos ostat vakuutuksia etukäteen, niin oho, sä menet paikan päälle, niin hups, keikkaa, sun tarviikin ottaa vielä joku vakuutus sieltä. No, tässä kävi kuulkaas just sillä lailla. Ei mitään, mä kysyin sitä sitten, että mitä hittoa, mulla lukee tässä sähköpostissa, että sun ei tarvitse ostaa mitään vakuutusta paikan päältä. En tiedä, mitä tässä tapahtuu, mä laitan sinne Holiday Carsiin, mistä tää nyt vuokraus on välitetty. Viestin, että tälleen mua vedettiin nokasta. Tämmönen auto meille löytyi, elikäs Mini. Miks Mini? Tää oli toisiksi halvin avoauto, mitä tää sai. Se halvin avoauto olisi ollut semmonen, missä sä katto jos kokonaan auennut, vaan se olisi se niinku iso kattelu, kun ei semmoista. Koitetaan ostaa nyt videot tästä, että meitä nyt ei vielä uudelleen huijata. Siellä on kuitenkin 1 700 niinku katevarat. Tuossa jotenkin naarmua vähän ainakin. Eikö paskaa tässä, eikö osaa pestä näitä autoja? Siinäkin on linnun paskat. Okei, tässä on vähän... Joku käy antaa vähän busua tälle, siinä on vähän listaa ainakin irti. Ja tässä on vähän armuakin näköjensä. Tässä mitä isompaa, yksi tota noin busu tuolla. Ei mulla on 0% luottoa tähän firmaan. Eiköhän se oo siinä. Let's go. Pemarin kone lähtee hyrskähtäjään. Tosta se lähtee. Oi oi. Kysy, että haittaako jos on automaatti? Yritti saada mun mieltä paremmaksi samalla kun huijas multa 96€. Voi saakeli mua ärsyttää. Mä oon niinku huijaukset ärsyttää maailman eniten tässä maailmassa. Varsinkin silloin, kun joku kattoo silmiin, kun sua huijataan. Tässä katto lähtee auki. Sehän se suurin kysymys on. Onks tosta? Peugeotissa se ei aukee. Eikö se aukee kokonaan? What the fuck? Noniin. Mä pelästyn, että se ei aukee kokonaan. Vitsi tonne, kun sais pään väliin jonkin. Aa, oh, yeah. No niin, ja nyt ollaan matkalla kohti seuraavaa hotellia ja tota noin, kyllähän tällä mukava on ajella ja maisemat on tosi komeet ja kelikin on oikein hieno, vaikka täällä vain 22 astetta. Just kun pääsin sanomasta, että keli on kuin morsia, niin eikään täällä rupea sataa vettä ja nyt on vauhti vielä tää pikatiellä niin kova tota noin, että ei pysty edes kattoa laittaa takaisin päälle. Tule katto äkkiä! Ehti jumaliste! Selvittiin tästäkin. Nyt ollaan hotellin edustalla ja sitten tietää, että on hyvä paikka, että vastapäätä ensinnäkin. Tuossa on Gentleman's Club, sieltä saa sylitanssit. Sitten sen jälkeen, kun tulee nälkä, niin siinä on KFC, josta saa safkat. Mennään katsoa, millainen hotelli on tässä. Let's go! Kyllähän tässä alkoi vähän nälkä jo tuleekin. Nyt ollaan täällä All Inclusive Hotellissa ja tämmönen lautaseni löytyi ruokaa. Hotellihinta on eka yö 90 ja toinen yö 100. Tää oli All Inclusive Light, ainakin tällä alueella missä me ollaan. Niin täällä ei saa antaa kokonaista All Inclusivea eli loputtomia juomia, vaan se on säännöstelty, että kolme juomaa per ateria per henkilö. Nyt sitten pidetään kiinni, että jokainen juoma juoda. Nää ukkeet vaan rakastaa täällä olla katolla. Nyt tultiin tänne päähotelliin, jos me pitää 2 yötä. Komeen näköinen paikka kyllä, ei voi muuta sanoa. Vessan pönttökin on disinfektoitu, että siinä voi käydä hyvillä mieliin sitten. Joku varmaan tässä kohtaa ihmettelee, että mitä hitoa on budjettimatkailu, 220€ maksetaan 3 päivää autovuokrailusta ja yövytään jossain hito All Inclusive -hotellissa. No tässä kohtaa, kun mä tiesin tämän autonkin hinnan, niin mä mietin kyllä ihan täysin samaa. Mutta totuus on se, että All Inclusive -paketista huolimatta toi hotelli oli oikeasti tolla tasolla aika edukas. Meillä on nimittäin emännän kanssa vuosipäivä, joten halusi hieman prameemman hotellin. Ja siihen sattui nyt kuuluun aika halvalla hinnalla tommonen All Inclusive -paketti, niin tietysti se siitä sitten otettiin. Mut lähetään me nauttimaan sitä vähän kalliimmaksi tulleesta autosta ja koitetaan toteuttaa ensimmäistä Majorkka-unelmaa. Ehkä hienointa tässä, kun tän auton otti nyt vuokralle, on tää, että eihän tätä ruuhkaa olisi pystynyt kokemaan jumalisti täällä valtaväylillä, jos olisi jollakin taksi. Tai no ehkä taksilla olisi voinut juuri, mutta julkisella liikenteellä ei välttämättä olisi tätä autenttista ruuhkaa kokea. On tää komiaa. Lähdettiin autolla pikku ajolle, ollaan menossa sellaiseen kalliopaikkaan, mutta tässä matkalla. Tässä on varmaan tunnin ajomatka, mutta jos ei muuta nyt löytynyt, niin aika komeeta. Tässä on poliisiasema tuossa, niin neillä on vähän uudempaa kalustoa täällä. Aika hienoa. Ihan kivan näköinen vanha kaupunki tää on, mutta pakko se kyllä näistä sanoa, että kun olet yhden tämmöisen vanhan kaupungin nähnyt, niin on periaatteessa nyt kaikki. Mutta olisi ihan kiva pysähtyä ja käydä hakemaan tuosta vähän vettä. Vähän se harmittaa kyllä, että oli 2€ maksaa pysähtyä tunniksi, mutta... Aguarius löytyi. Tää oli 2,30€, kun tavallinen 1,5 litraa vesipullo oli €50. Että ihan fiksu ostos. Mä join tätä ennemmin pelkästään veden sijaan, mutta... Nää nosti hinnan, se oli ennemmin €50, nyt se on €95, niin ei kyllä enää pysty.
4.30 saatiin hussattua näihin emännälle Monster Energy Drink, joka oli 2.30. Aina tulee ongelmia. Ja matkalla tänne Majorkan TikTok-kivipoukamaan, niin olisi kannattanut auto jättää ehkä hieman kauemmaksi. Nimittäin tää tie on niin uhkainen, että harteikkaampi kaveri joutuisi tyliin käveleen täällä sivuttain, että mahtuisi liikkumaan. No niin, tähän on ihan rakennettu tämmönen kohta, mihinkin sä voit ajaa, koska tää tie on niin hiton ohut. Ja tässä on, näkyy kylttikin, että täällä ei saa turveja käyttää. Mä en ole varma, että miksei, onko se... Mä olin just tulossa täältä pois. Nyt tulee toinenkin auto. Mä nyt viidään päästä tänne alas asti. Tää oli myös ehkä maksullinen tää parkki, tai en tiedä, että... Senkin puolesta olisi voinut jättää tonne ylös, jos olisi tiennyt tämmösen asian, että tästä tulee tämmönen shit show. Jahas, sitten tulee seuraava auto. Ei tule ikinä mahtuun tosta. Täällä on liian monta oikeesti sopankeittäjä nyt. Ongelmahan on siinä, että tota... Kyllä tulisi tänne toista kertaa, jos nyt saisin päättää, niin... Mitäs se meinaa? Onneksi on pieni auto kuitenkin meilläkin. Miksi tänne pitää tulla autolla? Miksi tänne saa tulla autolla? Tää pitäisi olla niinku lailla kielletty tää homma. Tää koko ajan niinku muuttuu mukavemmaksi, mutta tää pitää Amerikkaa kyllä on. Mä jossain kohtaa, kun me lähettiin, sanoin, että toivottavasti sieltä ei tule ketään vastaan, mutta tota noin, se taisi olla ihan turha toive. Miksi tänne piti tulla? Miksi tänne piti tulla? Miksi tänne piti tulla? En oo kyllä näin ahtaassa paikassa. Siis on ahtaassa paikassa ajellut, mutta en semmoisessa paikassa, missä joku tuli sitten vielä vastaan ja tarvitsisi kolme kertaa väistää. Ja sitten vielä se, kun ei ole oma auto, ei tunne auton kulmia. Toivottavasti tää nyt on vörttireissu. Ottaa kyllä 3-5. Mitä se sanoo? Charge! Mitä se sanoo? Charge! Ihan oikeesti. Ei kuulu mitään, mitä se sanoo. Watch charge! Euro 50 meni taas kusirakoon, mutta ei voi mitään. Aina kattuun parkkisakkoa nyt ehkä. Käydään katsoa, onko se kuinka hieno paikka. Eli mestän nimi minä on tultu olla Kala. Mä sanon koko ajan Lakala, mutta Kala de Deia. Mikä hito on refugi? Canboy. Hannu Poikala. Oi saakeli, melkein lensit. Hus saakeli. Sairaan näköinen mestä. Mä en tosiaan ei tullut mieleenkään semmonen, että täällä saattaa aaltoilla ihan hitosti. Mut mennään katsoa tonne ylös, että mikä tilanne. Aika kuumottavan näköinen. Tää on vähän erinäköinen kuin mitä TikTokissa mä oon nähnyt. Toi musta liiju tähän. Tekee tästä erinäköisen ja sit ei tää tämmösiä aaltoja kyllä niissä videoissa ollut. Et ei tonne kyllä, ei tuolla ainakaan kukaan uimas. Et ei tonne kyllä varmaan hullukaan mene tommoseen aallokkoon. Epäilen ainakin. Kyllä tuolla niinku jengi on, mutta ne on vaan tossa rannalla bikineissä tässä aurinkoa vai mitä hittoa. Tossa takana näkyykin toi professionaali Instagramin ja TikTokkaajien spotti. Et sääli, ettei nyt itse päästä tänne. Tänne tosi paljon jengiä tulee niinku pyyhkeiden kanssa ja naama menee pikkusen mutruun, kun tulee tänne alas. Ja Ehkä se vastaan tuli autokin yritti siinä sanoa meille jotenkin, että älkää menkö siellä autoille ja hitosti tai en tiedä. Sääli. Joo, ai siinä oikein lippialla on laitettu, että älä mene. Ei kun niin saa mennä. Ei kun vaarallinen. Joo, mut eipä siellä ketään oo, että en kyllä ite menis. Mikä se on vuohi vai? Ai ton takia ei saa käyttää torvea. Onneksi joku paukuttaa tuo parkkipaikalla torvea koko ajan. Sitten yksi tämän paikan nähtävyys, eli tommonen toi joku antiikin aikainen vaunu. Ei nyt ihan menty sit sinne, mistä se lähti. Aika lähellä käytiin. Niinkin helkkari hyvä päijä kävi, että nähdään se tässä. Et yhtä, että mitä noi liput maksaa, siinä käy pysähtyä. Eikö pysähtyykö tuo asemalla? Ihan hienon näköinen. Toi näyttää semmoiselta, että se on niin kuin nykyaikainen, mutta se on tehty vanhan näköiseksi. Mä oon tosi neuroottinen sitä, kun mulla on tää vyölaukku, että joku varastaa tän. Sitten mä katsoin, että kun mä muistan, mitä mä oon tänne laittanut ja kun me oltiin siellä paikassa, missä oli tarkoitus mennä uimaan, niin mitäs täältä löytyykään? Mitä varastaisi, jos tää multa varastaisi? Katsotaas. Mites hyvää mä oon sinne laittanut? No, se löytyy uimalasit. Kyllähän näistä niinku, nää on maksanut 20, niistä saa varmaan niinku 5 euroa. Sitten täältä löytyy tää hieno hattu. Emäntä ei jostain syystä ole tykännyt tästä, kun päästä sitä hatusta alas. Mitäs tykkäät? Mun mielestä aika tyylikäs. Sitten selvisi semmonen juttu, että tää paikka, missä me ollaan, niin tää mestan nimi on niinku Magaluf. Ja sit kuulin semmoista villiä huhua, että tää on bilepaikka. Eli emäntä aikaisemmin kuullut, että näitä tulee jotakin brittejä kuulemma rällästä. Eli ehkä mennään kattoo, mitä se tarkoittaa käytännössä tänään. Hyvännäköiset setit. Meikäkin sai nyt alkoholitonta valkoviiniä, kun ei tarvitse enää ajella autolla. Huhhuh, hyvännäköinen setti. Maailman Jaakko, tuolla oli jumalaton tappelu 9 päivää, sitten mennään kattoo, että lähtee yhden myllykäyntiin. Ei kai, mennään rauhoittelemaan tuolla, että hitto vie. En yhtään yhtä tänne Magaluffiin tulee näin paljon jengiä. Tämähän on ihan sairaan hienon näköinen paikka. Ja se mestä, mihin me ollaan mennyt, on tuo takana oleva stereo, koska siellä oli Google Maps-kuvassa tosi hienon näköinen drinkki, joka jätiltä Twisterit. Mennään katsoa, että me yritetään semmonen bro. Kysyin tota Twisterin juoman näköistä systeemiä, niin sanoi, että se loppuu 8 sen tarjoilu. Ainoa jo mä tarjoin loppuu 8 ja mä kysyin, että mitään maistin sen. Ei. Ei hitto, melkein puhuin itteni pussiin. Mä sanoin tota noin sitä Twister-drinkistä, että miksei ne myy 20 sitä. Sitten se tilanne päätti siihen, että se tarjoilija meni kysyyn, että äijä haluaisi maksaa 20 sitä. Ei silti. Ei kelevannut 20 euroa. Ihmettelen kyllä. Ja sitten se sanoi vielä, että jos te haluatte sen saman maun, niin te saatte sen näin bla bla bla. Mitenkä? Siis täällä on...
siis onhan täällä ihmisiä. Täällä on nyt varmaan, mitä mä sanoisin, joku ehkä 40 ihmistä, mutta katsotaan mitä tulee. Stereo Magalu. Kiitos. Ei tää nyt se twisteri juomaa, mutta aika lähelle me päästiin. Me tultiin Majorkalle asti sen juoman takia, mutta ei. Me ei vaan saada sitä juomaa. Ei vaan saada sitä. Täällä myydään tommosia lentojuttuja ja toi ukkeli, joka seisoo tossa, osti semmosen tältä tyypiltä näin. Heitti pari kertaa ja kolmannella heitolla niin se meni tän jutun päälle. Nyt se välkyttää siellä katolla. Tommosen jutun se osti. Tämmösen näin. Kolme kertaa heitti, kolmas heitto, se on tuolla. Voi saakeli. Tää oikeesti tää äijä on äijä, tää ostaa uuden. Tää ei pelleile. Se osti uuden. Vai saiko se uuden? En tiedä kumpi. Kumpi kumpi. Nyt kun ollaan petetty koe twisteriä saatu, niin mennään kattoon pahamainen, niin Panama Jaakko, eli Panama Jacki. Saadaanko turpaan? En tiedä. Mutta tossa on videolla näkynyt pahamainen roskalaatikko, joka tullaan ehkä heittää mun niskaan tänä iltana. Toivottavasti ei. Kiusallinen tilanne. Panama Jaakko siis yksi tyyppi ja sekin on ehkä töissä siellä. Tuskin on, mutta ehkä on. Ei mentykää sinne. Mennään katsoa, että jos me yritetään fiksumpi paikka. Mä oon jotenkin niinku kiusallinen. Jos me jotain on oppinut Espanjassa ollessani, niin Suomessa kun sanotaan ks, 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 niin tää sanotaan ps, ps, ps. Mut eipä auttanut. Mä yritin kissaa ps, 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 stellä, mut ei auttanut. Hitto vie. Hiton kisumirri. Me oltiin aivan väärässä paikassa. Nyt ollaan menossa tota noin Google Mapsin mukaan kohti Magalufin HC-mestoja ja sanotaanko näin, että täällä on vielä enemmän väkeä mitä aikaisemmin. Mitä hittoa? Kadulla juonti sakko 500 euroa. Come on! Tää on niinku joku sirkuksen olisi tullut. Täällä on niinku hämärämpää ja hämärämpää hemmoja. Kaikki tarjoaa sulle viinaa erilaisiin hintoihin ja erilaisia tuotteita. Katsotaan mitä täältä löytyy. Asti yksi tyyppi on myynyt mulle kenkäheinää ja sanoi, että ystävällisesti ei. Tuossa takana on sen näköinen tyyppi, joka olisi valmis tappaa kaikki, mitä täällä on tänään, mutta homma alkaa menee koko ajan oudommaksi ja oudommaksi. Miettikää, jos tiistain täällä on näin paljon väkeä, niin miten paljon väkeä täällä on viikonloppuna, en tajuu. Puengirulla standard practice on, että saat yhden shotin, kun meet baariin, niin täällä se on nostettu toiselle tasolle. Täällä jokainen ukko tarjoaa sulle kahta shottia, koska minkä tahansa juoman baarista. Mitä hittoa? Siis mua on 10 kertaa vedetty hiasta, kun mä oon kävellyt tuon kadun läpi ja sanottu, että hei, tuu tänne, mut vain kerran tarjottu koksuu. Siellä on. Ensimmäinen Suomen lippu nähty Majorkalla tuolla. Mitä hittoa? Huomenna mennään ehkä Suomen baariin. Se alkaa vaan 11 asti ja se on pikkusen kaukana, että sinne joudutaan menemään selvispäin juomaan Coca-Colaa. Mutta katsotaan, päästään sinne asti. Tuolla on kans ihan emäntä sanoo, että aika mielenkiintoinen paikka toi Kure. Itse ei niin kiinnosta, mutta emäntä sanoo, että mikä siinä lukee? Lay dance. Lay dance. Mikähän se on? Eiku, lady dance. Lapsia ei saa näyttää YouTube-videoa. Pistoi seisoo tuo yökerralla edessä. Brother. Tuttisuussa. Brother. On tuttisuussa. Tuttisuussa brother. Mä haluan tommosen juoman. Tultiin tämmöseen paikkaan kuin Papi's Pub. Tää on ainakin merkitty cocktailbaariksi. Toi aika hyvän näköinen toi kookosjuoma, mikähän toi on. Semmonen katsotaan tänään. Mä löysin drinklistaa tuon pina coladan. Jos sen saa tommosesta kookoksen näköisestä muovisesta kupista, niin kyllä me nyt se otetaan, herra isä. Mä oon 2 kertaa vedetty nyt turpaan tän illan aikana. Molemmat kerrat on tapahtunut täällä. Ensinnäkin, minkä hiton takia mun pinjakolla näyttää tältä? Miksi sitä on tarjottu muovista kookosmukista? Onko se ainoa kookosmuki käytössä tuolla? Onks toi? Tän päivän ainoa muovinen kookosmuki. Hieno tää kukka on, pakko sanoa kyllä. Ja katsotaan maku, mä en ois vielä maistanut tätä. Aika hyvä. Hei jos. Ukkeli tuli korttikoneen kanssa tuohon sitten. Mä en edes huomannut tilannetta. Siinä korttikoneessa luki 16 euroa. Sitten se sanoi se ukkeli jääne, että tipin kanssa ja samalla painoilla nappulaa näyttöä pärjätti 17 euroa. Eli mä tippasin jostain syystä kuulemma euron nyt näistä. Tajuu, miksi? Mikä hiton tippi? Tää tippiä rupeaa ottaa semmonen jumalisten pinjakolana tuolla tavallisesta lasista. En minä tämmöstä jumalista. Tultiin vipuun vielä, otettiin tommonen Toblerone ja peiliskoktaali. Hitto näyttää hyvältä. Ja siis tarjoilija kyllä vimotteen päälle. Tämä juoma oli tulossa vähemmällä kermavarilla, kun siinä nyt on. Tarjoilija sanoi, että not good enough. Ja sit siellä oli lisää kermavahtoa. Jos joku voisi selittää, minkä takia tuolla on pöytä, jossa on 5 juomaa, uutta juomaa, ja kukaan ei ole juomassa siellä, niin se on aika kiva. Hours later. Nyt on kyllä panostettu. Siellä on paikallinen King Kong, se on vähän eri värinen, mitä mä ajattelin. Mun mielestä se oli siinä elokuvassa jotenkin niinku ruskea tai jotain, mutta aika siistiä. En tiedä oikein, mikä tää kompleksi on, mutta aika paljon panostettu. Haettiin pienet juomat tonne autoreissulle 288 maksaa. Aguariusta lisää ja pari energiajuomaa. Kato mä oikein juo. Täällä on kyllä palvelut pohdilla, että Poingirolassakaan ei oo pikaruokaa auki yli yhden, mutta täällä esimerkiksi lähimäkkäri tässä meillä on uuteen asti aamulla auki, että se palvelee näitä känniläisiä sitten öisinkin.
Me ollaankin näköjään täällä vanhusten kanssa ensimmäisten joukossa ottaa lounaalle, että päästään lähteen ajoissa sitten kattoon top-kohdetta, mitä meitä siellä on nähdä. Toi näyttää turvalliselta ja hauskalta. Aletaan olemaan taas semmoisessa ympäristössä sieltä, hei hei poika! Matkan varrella on ollut useampi kyltti, että varo pyöräilijöitä, ja edessäkin näkyy, niin täällä on ollut ihan sikana pyörällä, että semmoisia isompia niin porukoita tullut vastaan, että varmaan vähän treenailee täällä vähän totisemmin, mutta helkutin hienot maisemat täällä on ja varmaan vaan paranee. Me ollaan menossa nyt semmoselle majakalle. Hito hienoja kuvia oli ainakin otettu sitä tieltä, joka vie sinne majakalle ja sitä viimeisestä pätkästä. Se lähti karkuun. Nyt ollaan saapumassa vihdoin sille kohdalle, jota Google Maps kuvasta meitsi on kuolannut, ja voin sanoa, että tää matka tänne ei ole ollut mikään niin kuin ruususin. Vauhti on tosi hidasta. Koko ajan tulee isoja autoja vastaan. Vaikka tämä matka tavallaan tonne majakalle oli hieman tuskainen, niin olihan tämä once in a lifetime juttu. Ja todellakin sen arvoinen. Mut siis eihän tää niinku... Tässä on just tää, että tää niinku määränpää on... Vaan tää nyt ihan jees, hieno. Mutta ei toi nyt niinku, tiiätsä, se näytti paljon hienomman tuolta, mun mielestä. Pysähdytäänkö me kuitenkin käydä varmaan kattois tuohon nyt periaatteessa kuitenkin aika helpolla saadaan jätettyä tää auto tuohon. Vittu, joku ukkeli otti kuumaa, kun mä parkkeerasin auton tuohon, ja siis se kyllä levenee tossa eteenpäin, mutta toi esimerkiksi toi edes oleva auto, niin se on tyyli leveemmin tossa kuin minä. Kun mä tulin, parkkeerasitko sä oikeesti tää? Onhan täällä ihan hito hienot maisemat ja näin poispäin. Näytti vielä 100 kertaa hienommat tuolta tänne ajaessa, että... Se on aina se matka, ei se päämäärä. Lähdettiin pikkusen ajeleen tämmöstä maisemareittiä ja mietin, että ei tässä nyt ainakaan mitään mainintaa ollut, että minkä levusella autolla täältä voi tulla, mutta tää tien leveys, että jos jollain matkailuautolla tää täräyttäis, niin sieltä tulee joku vastaan, katsotaan, kyllä ne mahtuu, niin kuin Jaasi pysähtyy sinne olla. Kello 7 menen baariin juomaan koktaileja, koska 8 jälkeen ei saa twisterijuomaa, mikä siinäkin on. Joka 20 tarjoaa, selitäpä se. Samalla nähdään, mitä Magalufin yöelämä näyttää päivällä. Eli onko siellä baaris jengiä juomasta siitä twisterikoktailia? Nyt on kyllä keskiviikko, että periaatteessa on se mahdollista. On se mahdollista. Sen mä voin sanoa, että ei näytä puoliskaista hienottaa mesta nyt, kun on päivä, mutta toivottavasti me saadaan se twisteri juoma. Please! Hey, we're back to the twister! Yes! Siinä se komeilee ja tällä kertaa se voi tilata ja... Toi sisäänheittäjä tyyppi vai mikä hitto se oli, niin muistikin meidät. Tietenkin me ollaan niin mieleenpainuvia, mutta ei ihme, ettei 20 euroa riittänyt, että olisi saanut tuon juomaan eilen, koska toi maksaa 12 euroa päivälläkin ja sitten on nyt 24 euroa tarjota. No niin, tsekataan, onko täältä Narvasta. Ihan hienon näköinen se on. En mä nyt sano, että se ihan yksi yhteen näytti samat kuin kuvas. Mutta se kuvahan oli otettu täältä. Okei, näinpä se näyttää vielä paremmin. Nyt se on täydellinen. Kokeillaan sitten, miltä tää maistuu hitto vielä. Tänne asti ollaan tultu tän takia. Olisi kyllä tietää, miten ne tekee nää. Nää järjestää myös jotain cocktail-kouluja täällä. Että siellä vissiin joku ihan ammattilainen on, vaikkei tee nyt yöllä kuulemma voi tehäkään. Ehkä se lähtee pois töistä sitten 8. Aika hyvää. Mut on nää cocktailit kyllä tää tosi kalliita. 12 euroa tämäkin, mut onhan tää hieno. Ja on tää hyvää. Mansikalta maistuu oikeestaan. Maistuuko sitä erilaisesti tää vihreä? Molemmat maistuu muista mansikalta. Mitä hittoa? Mistä toi väri sit tulee? Surullinen juttu, että täällä on oikeesti kylmä ja tää on kylmää tää juoma. Täällä on 20 astetta lämmintä. Ja koska ei ole vielä yö tai en tiedä, ei ole vielä asiakkaita vai ei ole vielä oikeasti mukaan joku mielestä kylmä, mutta eilen oli päällä noin hiton burnerit tuossa taustalla, että se lämmitti mukavasti, mutta nyt on kylmä. Ei hitto, meitä jouduttiin nyt kolmanteen turistijuoksen tällä reissulla vai mitä hittoa, monen en edes pysyä laskuissa mukana, mutta kun me tultiin tänne niin intopiukassa, niin täällähän siis kaikilla tarjolla on shotteja kaikille. No, ei meille tarjottu, katsottiin vaan, että mikä hitto siinä on, että en usko, että kaikki on vapaaehtoisesti ottanut, kun niillä on tämmöiset samanlaiset juomat, niin ne on ottanut näittenkään shotit. En usko, vaan ne on saanut ne varmasti ilmeisesti kaupan päälle. Ainakin kaikissa muissa baareissa kanssa tarjottiin kaupan päälle, niin kyllä nyt laittaa vääristä. En välttämättä olisi halunnut mitään shotia, mutta kun ei saa tarjottu, niin kyllä se kyllä vähän laittaa ristä. Jumalausti, mä luulin, tuohon toimintaan ei puututa millään tavalla, kun täällä on tullut tosi useasti joku kysymään, että haluuks kinkäheinää? Tai nyt on tullut viime aikoina tullut jopa kysyä, että haluuks kokkeliin? Ei mitään, käveltiin tosiaan mesta oitten, niin siinä poliisit antoi ihan lappua semmoselle dealerille. Et hyvä juttu. Ei saakeli, kattokaa minkä ravinteli tossa takana. Siinä on se ravintola Hauveli. Hitto, mä etukameralla voi zoomaa. Restaurant Hauveli, aika hauska juttu. Mut toinen ihan hauska juttu oli se. Hitto, tossa takana on ravintola nimeltä Prince Harry. Ja mulle tuli ekana mieleen, että Prince Harry on se eräänlainen lävistys, mutta se olikin Albert. Voi vitsi, meni pilalle hyvä juttu.
nopealla matikalla me tarvittiin joku 8 kertaa tuossa juoma ja ilmanen shotti, tota noin, kun me käveltiin tuosta läpi. Ja jumalisti, yksi kysyi vielä, että mistä tämä paita on, mä sanoin, että Amazonista. Sanoin, joo, mä oman yhden tommosen. En tiedä sanoksi sen takia, vaan mä olisin kääntynyt ympäri ollut, että joo, ehkä mä otankin sitten juoman ja hei, shotinkin vielä tuosta. Mutta vain yhtä tatuointia tarjottu, mä oon vähän petty. Jos 3 tyyppiä tarjoaa tatuointia, niin sit mä olisin ehkä ottanut. Pakko sanoa, että 3-5 häpytöä, että mun mielestä tarjoilla juopuille koktaileja kuin tatuointia, koska mietitkö sä meet vipuun ja heräät aamulla, kun on puokipää sulle joku sakelin perhonen siellä pepun yläpuolella. Vaikka meitä yritettiin houkutella ilmaisella soteilla, joka oli hiton paikkaa, niin me tultiin samaan paikkaan kuin ihmisiltä stereo, koska täällä oli aika hiton hyvät juomat. Vaikkei me nyt saada sitä twisteriä uudelleen, mutta ei se nyt niin erikoisen hyvää ollut. Oli se hienon näköinen, mutta kattokaa mikä pöytä meillä vielä on. Emäntä ei tykkää, mutta meillä on Tate-pöytä, eli tää pöytä tekee kunniaa Andrew Tateille. Mitä olette mieltä? Ja nyt tuli tää mun lempidrinki. Tää on oikeesti parempi kuin se hiton twisteri, mutta tää on Venomi nimeltä, eli myrkky. Ja tällä kertaa se tarjoilija ei laittaa tätä juomaa tänne. Mä en tiedä, mikä tää pohja juo, miltä tää maistuu. Hitto, se on vahvaa. Ja tääkin on siis alkoholipohjainen juoma. Tää on tämmönen joku kalja, mutta se kaaditaan tänne pystyyn näin. Ja sit se on hyvä. Nyt se on täydellinen. Mut oli muuten hiton vahvaa toi. Ihan hiton vahvaa. Pikkusen voisi antaa sen vielä hörppästä. Ja en mä näe, että tuli tämmönen, onks tää mikä blueberry sour vai mikä? Joku sour. Oi. Maistuu samalta kuin karpalomehu, jonka on laitettu puolukoita. Meillä on mennyt 80 tänään johlakomahooliin. Tää ei oo hauskaa. Mä lyön tähän nyrkillä pöytään niin kovaa, että nämä kaikki juomat lentää tästä ja me joudutaan tilaa uudet juomat, mutta kohta mennään nukkuun. Kiitos. Manner Espanjassa, niin kuin täällä Majorkallakin, niin täällä on niin sanottuja vessatyöntekijöitä, eli tyyppi, joka auttaa sua. Sä menet veseen käsiin, niin se lyö sulle paperin käteen. Vois vähän tippii, no? Meitsi meni tänne yläkerran vessaan nyt sitten vihdoin ja menin kätteleen niin sanotusti työtöntä ja... Mä menin sinne, kävelin yläkertaan, jossa on vessat. Se oli siinä jo heti niin kuin, kun mä kävelin portaita, oli se toisena portaiden päässä. Jo kertomassa ystävällisesti mulle, että hei, tänne suuntaan, tuolla on vessa, meepä sinne. Mä olin silleen, ei hitto, mä oon ja kusessa, että mun on pakko heittää tuolle äijälle, että se joku euro käteen, että... Mä en tuu pääsee tästä tilanteesta muuten. Oi, no. Mä menin tietysti, kun se ukko oli niin kuin ovella. Mä menin kauimpaiseen vessaan, pisuaariin, minkä mä pääsin. Okei, ei mitään hätää. Sitten taustalla soi Tonight's gonna be a good night ja sitten se... Se uppo rupee siellä, että se laulaa taustalla Tonight's ja mä olin silleen, mä nauroin siinä, kun mä kusin samalla. Olihan se, oli hyvä fiilis siinä ja se oli siinä niin kuin leitsin takana ja sitten mä menen jo tarkoituksella, kun mä tiedän tämän homman, miten tää toimii. Eli... Tää homma toimii silleen, että sulla on niin kuin... Yrität käyttää sitä käsinkuipausta automaattia. Se ei toimi. Mikä siinä on? Siellä on työntekijä, joka antaa sulle paperia ja sitten jos et sanoo se tippii, niin se on silleen, ai. No kuitenkin, meitsi meni kauimmaiseen käsienkuivausautomaattiin, ei kun siis anteeksi, käsienpesupisteelle. Ja mä olin valmis jo kävelee ulos ja tekeen tälleen, että se ei mua kiinnosta niin mitään paperia käyttää siinä kohtaa, kun mä haluan maksaa mitään euroa työntekijälle. Miksi ei voida palkata työntekijää tohon? No, en tiedä. Sitten se ukkeli, kun mä pesesin jo käsiä ja mä oon valmiin livastaa, niin se rupee jo pyörittää sitten, että se paperi ulos paperi. Ei mulle, mulle sille, että ei, mä en kestä. Sitten mä oon silleen, mä käännän katseeni siitä, kun mä pesen käsiä, mä oon silleen, mä näen sen, kun se antaa mulle sitä paperia, se on kääntänyt mulle. Sitten mä otan sen siitä ja mä oon silleen, että thank you very much! Ja pyyhin käteni. Ihan niin kuin mä olisin maailman ensimmäinen turisti. Iskensin siihen paperikoriin. Saman laskin ja näin kävelee pois. Ja eihän se ehtinyt sanoa kissaa siinä. Se luuli, että mä oon typerä turisti, joka ei tajuu sitä, että tää niinku mun olisi tarvinnut löydä 10 käteen heti. Oikeastaan kyllä niille euro riittää, mutta toi järjestää mua sikana, mutta olkaa kiireellisiä vessassa. Hitto vie, ärsyttävä juttu. Venom, unamas. Unamas. Voi vitsi, kävi semmonen tyhmä juttu, että eilen piti vielä sitten jotakin juoda ja... Kohta mennään nukkumaan. Helvetti. Ei oo kauhean hyvä olo nyt, mutta onneksi tota noin... Tarvitsee kauttaa myös hotellilta aika aikaisin, mutta onneksi tää auto on täällä. Niin levätään vähän täällä. Päätä saavutus, kun toisi tässä joku sekunnin nukuttua vielä, koska ei ole kyllä semmoinen olo, että lähtisi ainakaan mitään tekemään. Saatikas sitten ajelemaan tätä autoa. Onneksi se lento on illalla. Muuten tarvitsisi tehdä joku temppu, jossa se tuhjentaa joku auton renkaan. Nyt ei tarvitse palauttaa sinne. Voi vitsi, kun on kringi juttu. No, koitetaan selvitä. Otettiin vähän tosta korjaussarjaa, banaania ja räppi, tommonen joku vitsi. Mikä tää on? Tommonen lähti siellä. Yep.
Lopulta tietysti mentiin palauttaan tää auto ja kuvattiin se niin hyvin suinkin kuin mahdollista, ettei jälkikäteen tuu sitten mitään ulinaa. Auto piti tietysti tankata myös ennen sitä ja tälle tuli hintaa 40 €. Kokonaiskustannus tälle budjettimatkalle oli siis 817 €, mikä on aika päätä huimaava summa näin jälkikäteen kuultuna. Se sitten niistä halvoista lennoista. Loppujen lopuksi suurin kuluerä kuitenkin taisi olla noin hurjan kalliit koktailit, joita tuli no juotua hieman liian monta. Sitten lentokentän loungesta vielä vähän evästä suuhun ja lentokoneella kotiin. Laita jos tässä kohtaa kanava seurantaan, tykkää videosta ja kommentoi ala. Me nähdään seuraavalla videolla. Kanivaraani, out!